L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more. 20-vuotias Kati Lepistö on juuri palannut kotiin hyvin menneeltä kuvausmatkalta Italiasta. Eläväisen Katin kansainvälinen ura mallina on lähdössä lentoon. Kuvausmatken jälkeen kotona Mikkelissä hän tuntee olonsa flunssaiseksi ja oudoksi. Kyseessä ovat oireet sairaudesta, joka tammikuussa 1995 muuttaa täydellisesti Katin ja hänen läheistensä elämän. Aivorungon infarkti vei Katilta liikkumiskyvyn. Koska kielikynnen lihas, Kati ei kyennyt enää edes puhumaan. Hän oli kuin lukittuna oman kehonsa sisään. Sairauden nimi on locked-in-syndrooma. Sairauden syytä ei tiedetä. Lähes täydellisen koko kehon halvaantumisen jälkeen Katin silmät olivat hänen ainoa väylänsä kommunikoida ihmisten kanssa. Ensin olivat vain kyllä ja ei. Kun Kati sairaalassa kuuli ja ymmärsi olevansa halvaantunut lopun elämäänsä, katkeruus oli hukuttaa hänet. Hän itki itkemistään. Hän tunsi olevansa hiljaisessa kylmässä, yksin, kuin kuun pinnalla. Miksi hän jäi eloon? Miten jatkaa elämää, kun fyysisesti et ole koskaan enää lähelläkään sitä, mitä ennen? 90 locked-in-potilaasta ei jää henkiin. Kati jäi. Suunnattoman henkisen kamppailun jälkeen hän sai otteen elämästä ja valosta. Halvaantumisesta on nyt kulunut 19 vuotta. Kati ja hänen läheisensä ovat opetelleet kommunikoimaan läpinäkyvän pleksin avulla. Kati poimii levyltä katseellaan kirjaimia, jotka toinen ihminen toistaa varmistaakseen, että kyseessä on oikea kirjain. Näin muodostuu sanoja ja lauseita. Kati voi puhua. Kati kirjoittaa tietokoneella. Hän näpyttää kirjaimet otsaansa kiinnitetyn infrapunanapin avulla. Katin blogi katilepisto.fi ilmestyy suomeksi, englanniksi, venäjäksi ja espanjaksi. Uusi kirjoitus blogiin ilmestyy joka perjantai. Kati kirjoittaa. On olemassa kolme vihollista henkilökohtaista rauhaa vastaan. Pahoitella eilisen virheitä, pohtia huomisen ongelmia ja tämän päivän tyytymättä. Joulukuussa 2012 vietettiin Katin ja Henning van der Hovenin häitä. Henning oli se, joka ensin kiinnostui Katista. Katin kirjoittamista teksteistä välittyi Henningille kuva valoisasta, elämäniloisesta, poikkeuksellisesta naisesta. Vasta myöhemmin kävi selville, kuinka poikkeuksellisesta. Huhtikuussa Kati sai Suomen nuorkauppakamareiden myöntämän vuoden nuori menestyjä -tunnustuspalkinnon. Saman palkinnon ovat saaneet muun muassa Alexander Stubb, Karita Mattila, Sofi Oksanen ja Linus Torvalds. Nykyään Kati luennoi, keskustelee ja pitää puheita blogin pitämisen ohella. Hänen ydinsanomaansa on erilaisuuden hyväksyminen ja positiivisuuden vaaliminen. Jos todella uskot itseesi, elämästäsi tulee yhtä rajaton kuin mielikuvitus, sanoo Kati van der Hoven. L is for the way.